Hyvää huomenta. Oliko täällä vetoapua tarpeen? Kyllä, kiitos. Hyvää huomenta. Onko tukka hyvin ja näkyykö kello? Tänään mun suoritteisiin kuuluu vähän poikkeavaa aktiviteettia. Se kuuluu tällainen. Sekä hinaussilmukadettiminen Toorikin kontista. No niin, nyt se loppunäytelmä siitä hinaussilmukan kiinnittämisestä ja hinausköydestä jatkuu. Katsotaan miten tässä käy. Lähdetään yrittämään. Tässä kävi nyt niin, että nousi vähän liian helposti. Me otetaan toinen rundi. Ville ajaa tän nyt uudestaan tonne vähän vaikeammin kiinni ja sitten kokeillaan, että lähtisikö. No ei sentäs. No. Tää oli ilahduttava helppo rasti. Moi. Moi. Saako ajaa? Saa ajaa. Jep, puun ohi alapuolella nyt, eli saapi kääntyä aivan hyvin. Täältä oikealta puolta ottaa mihinkään kiinni. Pylly lähestyy maata. No, ei ehkä osu. Ei osunut. Joo, kääntää kaikki. Paikka näyttää ihan siistiltä. Mä ajan sinne portin ulkopuolelle siihen kentälle odottaa. Joo, jos sä pystyt menee siihen ilman, että sun tarvii muuta kysellä kulmia, niin mene ihme. Joo. Noniin, sinneks me mennään? Joo, ihan helvetin pitkä matka, mutta lähdetään mennä. Oot sä kiinni? Mä oon kiinni. Jos pitäisi ruokiksen silleen niin kuin tunnin puolentoista sisällä, niin sitten sen jälkeen olisi 3 tuntia ajoaikaa. Sitten jäljellä, niin eikö se ole niin kuin rytmityksellisesti ihan fine? Kyllä se mulle käy.
huippu. Mikä on se? Tuolla kävelee ihmisiä tuolla Härvelin katolla. Tuolla. Se on näköalatissa. Kartan mukaan tulee kohta ruuhka. Joka pahenee siis tässä hetken päästä vielä. No, T-kaista. Mihin helvettiin? Niinpä. Se ei se varmaan auta kun mennä T-kaistalle, koska kaikki muut on kiinni. Niin. Tarkoittaakohan noi silleen, että se on sekä T, että kun siinä on toi vihreä nuoli. Se on sekä T että niin kuin, maksullinen, koska tuolla on pari tollasta pelkkää T:tä. Ne on niin 30. Niin, se on joo. Just näin. Eli toi, missä on toi nopeusrajoitus yläpuolella, niin se kertoo varmaan just, että sit saa ajaa. Mm. Next. Joo. Sinne joku Mä 2. tiedän, Joo. mutta kun tänne vauhti vaan tippuu, niin Joo. Joo, eikö siis mä vaan niin kuin sanoin, kun mä en tiedä, että huomasit sä sen, että... Joo. on se tehtaan testiauto. Joo, katoin just, että siinä on jotain numerolappuja. Ja sitten kun katsoo sisälle, niin siinä on se on täysin kesken sisältö. Joo. Korttis. 35-20. Joo.
Jee, päästään Yynöpyrään. Eikö tässä on huoltoa? Piste 1, piste 2, kato. Joo. On ehkä huoltoasema, joo. Onkohan noi, mitäköhän noi pisteet oli tossa? Olikohan ne niinku pesupaikka? Kato, Ei. Carrefour on siinä. Lidli on tossa. Joo. Me joudutaan käymään kaupassa. Joo. Niin se on hyvä tieto. Joo. 3 kilsan päässä on. Joo. Aurinko. Aivan. Sorry. Aha, siinä on tämmönen tiukempi. Enpä jätä tähän. Mä ymmärtäisin tän paikan niin, että se on semmonen penauspaikka. Ensivaikutelma on semmonen, että helposti voidaan olla 3 yötä täällä. Mm. Toi tyyppi kävi hakemassa autosta jotain, tarvitkohan siellä passia? Olisiko se nyt niinku close enough? Mm-hmm. Mutta siitä, että kun on näin pitkä vaunu, niin... Ei, se sanoo vaan no problem. Siis on. En taas käytä. Joo. Vai. Säännön eli säännön. Tässä on määrästä toisissa. Myös niin saa. Vähän no. Mä en ollut kierroksena. No. Joo. Apparin puolelle 2 senttiä. Ihan, siinä saa ajaa. Se on siinä. Leilistä mä laitan tuonne etukille vielä hetki. Joo. No niin.